Tässähän meillä on kuvia sitten ensimmäistä ultrasta. Oltiin käymässä siellä ja nähtiin, että niitä onkin 2 kappaletta. Niin, se on sitten 12 viikolla. Täällä on viikolla 12, niin se on jo ihan pienen ihmisen kokoinen ja sieltä erottuu pää, kädet. Ja sitten kun lähdettiin sieltä ultrasta, niin mä soitin äitille ja kerroin tästä asiasta. Ja äiti oli eka siihen, että oi ei, että 2 sitä tulee. Niin kuin myös mun äiti ja vähän kaikki. Pitää varmaan kohta vaihtaa moksin vai? Ai jaa, niinkö? Just äsken vaihoin. Sinne kun on tullut uudet aroomit. No, silti se vähän vaikutti tossa. Itkua tai tällaista kauhua aiheutti ehkä se, että ihan tämmöiset taloudelliset asiat, rahalliset, kaikkea pitää ostaa 2 autoa, mitenkä ne mahtuu autoon. Nyt oikeastaan tuntuisi erikoiselta, jos siellä olisikin vain 1, että sitä oikeastaan odottaa, että siellä onkin 2, niin ei tule kiistaa sitten kumpi saa pitää. Ja tietenkin, että ei ole lapsia ennestään, ei ole silleen tottunut, tai olen hoitanut lapsia, mutta että mitenkä oppii ja sitten saatika kun niitä on 2 ja miten niiden kanssa pärjää. Ja... On se hienoa, kun niitä on 2, niin pääsee siinä sitten näyttämään sen isällisen puolen, että ottaa sen vastuun ja roolin siinä perheessä. Äiti ei voi omia kokonaan, että tämä on nyt mun. Varmaan eri tavalla kaipaa Emmikin tukee siinä sitten, kun niitä on 2, että jaksamisessa ja hoidollisessa puolessa. Ja Kaksosraskaudet jaetaan 2 eri tavalla. Ehkä synnyttäjä on itse kiinnostunut siitä, onko ne kaksoset identtiset tai ei-identtiset, mutta niin kaksosraskauteen liittyvien riskien vuoksi niin kaksosraskaudet jaetaankin istukan kehittymisen, eli tämän niin sanotun placentaation pohjalta. Ja kaksosraskaudet voi olla istukan kehitykseltään sellaisia, että sikiöillä on 2 erillistä istukkaa kummallakin sikiöllä. Ja nämä istukat voi sijaita eri puolilla kohtua ja sikiöiden ympärillä on erilliset suonikalvot ja vesikalvot ja silloin puhutaan tämmöisestä dikoriaalisesta kaksosraskaudesta. Ja sitten kun sikiöiden välillä tai sikiöillä on yhteinen istukka ja sikiöitä voi erottaa erillinen vesikalvo tai sitten tämä vesikalvo voi puuttua, niin puhutaan monokoriaalisista kaksosraskauksista. Kaksosraskaudet pyritään hyvin alkuvaiheessa jo määrittämään, että onko ne näitä monokoriaalisia kaksosia vai dikoriaalisia kaksosraskauksia ja
Mielellään tämä määritys tapahtuu alle 14 raskausviikon. Ja monokoriaalisia kaksosraskauksia niin me seurataan sieltä 15-16 raskausviikolta alkaen 2 viikon välein, mutta dikoriaalisia kaksosraskauksia seurataan noin 4 viikon välein keskiraskaudessa ja loppuraskaudessa sitä seurantaväliä tihennetään 2 viikkoon. Ja nämä protokollat ehkä vähän sairaaloittain voi vaihdella, mutta se on niin kuin meidän protokolla ollut. Mites sä oot, Emmi, jaksanut? No ihan suht ok, eihän tää nyt niin ruususta enää ole, mutta yöt on vähän hankalia ja jalkoja särkee ja närästää. Mutta kuuluu asiaan varmaan. Niin, vauvojen liikkeistä. Että miten sä oot tuntenut vauvojen liikkua? Välillä ne on vähän vaisumpia ja sitten mä aina pelkään tietenkin, että no liikkukaa nyt, mutta sitten taas välillä pitää semmoista älämölöä, että tuntuu kyllä vatsan läpittekin jotkut nyrkin iskut. Mutta sitten taas jos ajattelee sitä, että pitää laskea niitä liikkeitä, eli että kyllä tulee 10-15 liikettä tunnin aikana, niin sä erotat molempien vauvojen liikkuvan. Joo. Kyllä mä niitä välillä koitan laskeakin just sitten, kun on ollut hiljempaa. Joo, nyt mä voisin sitten ottaa sen sydänkäyrän. Tuosta löytyy teet. Olisiko se niin jotenkin kääntynyt jossain noin ylhäällä? Yleensä aava vaan siellä alempana ja P on sitten, niin, vaikka he olisi pää alaspäinkin, niin ja vähän riippuen asennosta. Siinä olisi P-vauva ja tuossa olisi A-vauva. Vauvoille nyt hyvin piirtyy, että menevät ihan omaa käyräänsä, että joskus on niin kuin haaste saada, että saattaa olla niin vauvat lähekkäin, että heidän syketasonsa on niin kuin melkein niin kuin joko, että se menee samaan tai sitten, että hankala löytää varsinkin P-vauvan sykettä. Onhan tässä vähän miehellä semmoinen ulkopuolinen olo, ettei täällä kaikki keskittyy Emmiin ja lasten hyvinvointiin. Kaikki tutkimukset ja niin, ehkä joskus voisi enemmän kysyä sitä isänkin olotilaa tai mielipiteitä tai jotain. Seuranta on tiheää ja se voi tuntua potilaasta varsinkin välillä varsin stressaavaltakin. Toisaalta sitten, jos mitään erityistä ei todeta, niin se voi olla huojentavakin tieto sille potilaalle, että asiat etenee hyvin. Kaksosraskauden seurannassa niin seurataan komplikaatioiden kehittymistä ja suurimmat komplikaatiot on ennenaikaisuus, sikiöiden kasvuhäiriöt, eli kohdun kaulakanavaa mitataan ultraäänellä ja sikiöiden kasvua seurataan ultraäänellä. Sitten lisäksi täytyy seurata, että äidille ei kehity mitään raskauskomplikaatioita. Eli pyritään turvaamaan se raskaus ja seuraamaan sekä sikiöiden että äidin hyvinvointia. Eli jos me sitten tutkitaan, eli katsotaan ensin vaikka se kohdun suun tilanne ja sitten katsotaan, miten vauvat siellä on kasvanut ja kuinka he voi, niin sä voit tuossa käydä vaikka riisumassa. Tämä on pikkasen jo pehmennyt, mutta saa ollakin, että 32 viikkoa on jo tosi hyvä, mutta ihan täällä on reilusti tälleen käteen kokeilen tätä kanavaa vielä jäljellä ja on ihan tuolta suljettu. Mä katson sen vielä sitten tuolla ultralla, niin joo. Ihan hyvältä tuntuu. Näkyy, että se ei sieltä lähde aukeamaan tuolta sisäsuun puoleltakaan. Eli tää on kyllä tosi hyvä, että ei ole mitään merkkejä, että olisi mitään ne supistukset sinne tehnyt. Noin, sit mä otan tän anturin pois ja sit katsotaan siitä vatsan päältä. Kaksosraskaudessa on suurentunut riski preeklampsia, mikä tarkoittaa raskausmyrkytystä. Ja näin arvioidaan, että kaksosraskauksissa niin noin 20% saattaa kehittyä preeklampsia. Toinen semmoinen isompi raskauskomplikaatio on raskauden aikainen maksahäiriö, eli hepatokestoosi. Ja niitä arvioidaan, että Suomessa esiintyy noin 10% kaksosäideistä, kun vastaavasti se luku on yksikiöisillä äideillä 1%. Se suurin riski on ennenaikaisuuden riski ja noin puolet kaksosista syntyy ennenaikaisesti. Ja kun puhutaan ennenaikaisesta synnytyksestä, niin tarkoitetaan alle 37 raskausviikon synnytyksiä. Ja kaksosissa sitten hyvin ennenaikaisesti, eli alle 32 raskausviikon, niin syntyy
noin pikkusen alta 10% kaksosista. Kaksosraskaus on aina riskiraskaus, mutta toisaalta täytyy muistaa, että suurin osa kaksosraskauksista etenee ilman ongelmia. Max, maistelehan vähän sitä suuhuastikin nyt sitten. Mikä karhu täällä murisee? Mikä karhu? Herännyt talviunilta. Voi sanoa, että oli niinku meille ainakin tosi tärkeää, että se vertaistuki ja niinku yleensäkin tuki meille niin niinku ulkopuolelta niin selvitettiin alussa ennen lasten syntymää. Että semmoinen oli niinku kunnossa, koska siinä helposti voi kyllä väsähtää, että jos siinä vaiheessa olisi pitänyt alkaa niinku miettimään. Ei tarvitse olla niinku väsynyt tai mitenkään sillä lailla yliväsynyt tai näin, että sitä apua ottaa siihen arkeen. Että kyllähän se ennaltaehkäisy on siinä varmasti huomattavasti niinku tärkeämpää. Niin me sovittiin silloin, että me tilataan sitten niinku 4 tuntia viikossa näillä palveluseteleillä meille hoitaja. Pääsääntöisesti ollaan tehty niin, että hoitaja on käynyt täällä kerran 2 viikkoa ja ollut sitten 8 tuntia putkeen. Että se on ollut jotenkin semmoinen helpompi, että heti kun hoitaja tulee, me lähden tästä sitten, mitä ikinä nyt sinä päivänä haluan tehdä, että lähdenkö mä sitten elokuviin tai ostoksille. Mikä tuolla on? Sitten me on aika hyvin vertaistukea saatu, että on tämä Pirkanmaan monikkoperheet, mihinkä me liityttiin. Että he järjestää tapaamisia ja tämmöisen valmennuskerran järjesti. Ja sitten täällä meidän kotikunnassa on semmoinen oma monikkoryhmä, missä me on sitten käyty ja siellä on ollut myös muita odottajia ja suosittelen lapsia. Miehillekin mennä sinne mukaan kyllä, että siinä näkee vähän erilaisia lapsia ja näkee, että miten sielläkin vanhemmat molemmat joutuu kautta on saanut osallistua siihen lasten kasvattamiseen ihan alusta pitäen. Ja ne sitten neuvoo, niin kuin minullekin on moni kertonut, että miten heillä on mennyt ja miten se mies voi auttaa siinä. Ja onhan se tosi tärkeää, että isä on mukana tässä odotuksessa ja Jarmokin on jotenkin innostunut ja lukee noita kaikkia neuvolasta. Saatiin semmoinen opas, missä on viikko viikolta. Toki niin kuin ykköstä odottaessa, että mitä milläkin viikolla tapahtuu siinä vauvan kehityksessä, mutta kyllähän raskaus varmaan aina parisuhteelle on semmoinen tavallaan vie uudelle tasolle parisuhteen tai voiko sanoa, että syvemmälle tai kun on tulossa perheen lisäystä tai että ei olla enää kohta 2, vaan tässä tapauksessa 4. Kyllä se varmasti koettelee. Mä oon ollut kai aika helppo tapaus, että en ole kauheasti kiukutellut eikä noi hormonit on nyt ihan sillai hirveästi mielialaa heitellyt, mutta on semmoista valmistautumista tää koko 9 kuukautta ja toki sitä parisuhdettakin koittaa sitten siinä huoltaa ja puhua, että se varmasti muuttuu sitten kun vauvat tulee. Mutta jotenkin pitäisi koittaa muistaa se parisuhde sittenkin, että ei olla sitten vaan äiti ja isä. Aika paljon kumminkin keskustellaan siitä, että sitten kun on ne lapset, niin sitten tehdään näin. Ja Näin. Hei, pitäisiköhän meidän lähteä päiväunille? Lähdetäänkö päiväunille? Lähdetäänpä hakemaan teidän ulkovaatteet ensin täältä. Otetaan sen verran lämmin, että villahousuja laittanut, laittaa tuosta villatakit, otetaan tähän mukaan ja mennään tonne makuuhuoneeseen. Ei ketään ole jaloissa. Yleensä aina pitää katsoa, että mihin peruuttaa. Ettekö te katsoa televisiota? Tuleeko Max tänne? Max, tuu sinä ensin. Menepätkö sinne päin? Menehän vähän sinne päin. Max, nonni. Otetaan sulle, sulta näköjään puuttuu ihan sukakki jalasta. Otetaan tosta yhdet.
Mikä oliko se äiti? Oliko se pappa? Odottelet vähän aikaa malttavaisesti siinä. Tai niin maltilla kuin enää väsyneenä jaksaa. Ja sä et ryöstä toisen tuttiis kuule. Meillä on menty aina näin yhtä aikaa nukkumaan. Koska missä se onko mulla eri väritumput sulle? Koska tällainen niin kuin sama rytmisyys on ollut meidän perheessä se helpoin vaihtoehto, että saa tuossa aina päiväseltään sitten pari tuntia aikaa laitella rauhassa ruokia ja siivoskella ja ehkä vähän huokastakin siinä samalla. Niin tämä meillä on ollut oikeastaan aina. No niin, ihan kuule sekunti, niin kuule käydäänpä heittämässä Mari ensin tuohon rattaisiin. Tuleeko Eppu mukaan? Noin, laitetaan tänne. Laitetaan sinut ensiksi. Niin, pääsikö päivä unille? Oi että se on makea, niin on. Ihana nuka. Sinne, niin äiti laittaa tän eteen ja äiti hakee sitten kuule Maksi. Mitäs Maksi ottaa? Joo, tullaan. Tullaan, emme sinua tänne hyssyttelemättä hylätty. Matskaria kiinni ja kuule sammutetaan sulta valot. Joo. Kun oli vielä pienempiä ja sitä yhteistä rytmiä haettiin siinä ensimmäisenä kuukausina, niin silloin saattoi olla toinen niin kuin nukku ja toista sitten niin kuin 100 kertaa tässä enemmän niin kuin hyssytteli, että nukaatti, mutta sillä se nyt periaatteessa saatiin sitten aikaiseksi. Sitten ne on oikeastaan alkanut tottumaan siihen, että monesti he on sillä lailla väsyneitä, että voi olla, että he hyvinkin itse asiassa nukkuu jo tuolla. Tai sitten he on vielä sillä hereillä, joskus he nukahtaa ihan ilman hyssyttelyäkin, että Mari on ainakin jo ihan täällä tajukankalla. Ja kyllä täällä on toinenkin. Eli nyt on heillä sitten päiväunet alkanut ja nyt vuorostaan koira saa sitten ruoan ja veden, koska häneltä ne joutuu ottaa aina piiloon lasten valveilla oloajaksi. Tule Häippu. Tule. Aamullakin niin menen sitten ihan rauhassa suihkuun ja meikkaan ja näin, että mä tykkään kuitenkin siinä laittaa sitten rauhassa vaatteet ja näin ja laittaa itteni niin kuin vähän niin kuin päivän iskukuntoon, että jotenkin mulla ainakin se päivä lähtee paljon paremmin käyntiin niin kuin sitten siinä vaiheessa, kun Tuumas lähtee töihin ja Eli A olisi tällä puolella. Ja varmaan täältä aika alhaalta löytynyt. Entä sitten B:tä? B on sitten ollut tässä siellä. Okei. Eli haetaan ensin täältä A-sydänäänet. Eli eilen tultiin sairaalaan, oli kova päänsärky ja verenpaineet lähti aika kovasti nousuun. Ja tultiin sitten varmuuden vuoksi tarkistuttaa, että kaikki ok. Ja nyt sitten epäillään raskausmyrkytystä ja tänään nyt sitten kenties tehdään sektio. Viikon päästä olisi ollut suunniteltu aika, mutta ei näin mene niin kuin on suunniteltu. No juurikin täältä löytyy ja hyvä syke sieltä. Ja niin kuin näet itsekin, A on nyt tällä puolella ja B tuolla puolella. Joo. Mä oon tuossa vähän esilääkkeitä jo saanut ja odotellaan lääkäreitä, että he tekevät sitten päätöksen vielä, että moneltako leikataan tänään ja leikataanko tänään, mutta luultavasti. Vähän katsottiin, että mihinkä suuntaan verenpaineet lähtee ja mitä nuo labra-arvot tekee, mutta ne on nyt mennyt kaikki arvot vähän huonompaa. Ja sitten tuossa tänään aamulla 6 aikaa otettiin vielä labroja ja pissänäytettä ja niistä selvisi sitten, että
on mennyt arvot vielä huonompaa ja sittenpä soitin miehelle kotiin, kun hän tosiaan illalla lähti kotiin täältä ja hänet sitten herätin tuossa 7 aikaan, että nyt olisi se päivä, että alaan tulla tänne päin. No, mitäs Isukki? Ihmeen hyvin tosiaan mennyt. Nyt on viikot 3/8+0 ja tähän asti on kyllä mennyt kaikki tosi hyvin, että olen pystynyt touhuun ja tekemään kaikkea mukavasti, kun kuuluu muita kaksosodottajista tai muista kaksosodottajista, että joutunut olemaan pitkään vuoden levossa ja sitten monesti syntynytkin jo paljon aikaisemmin vauvat, että hyvät viikot on nyt kuitenkin meillä ja ei sillain pitäisi olla mitään hätää vauvoilla. Ja eilen oli painoarviot, kun ultrattiin, niin oliko toinen vauva oli vähän reilu 2800 ja toinen oli vähän reilu 2600. Että ihan jo mukavan kokoisia. Joo, huomenta vaan. Mä oon Huomenta. gynekologi Tiidas. Emmi Nippanen. Hei, Tiidas. Joo. Sitähän oli sitä sektio jo aiemminkin niin ajateltu, että se olisi se synnytystapa, mutta että se nyt sitten aikaistus tässä vähän. Että keisarileikkaukseen ehkä semmoisia tyypillisiä indikaatioita on raskauskomplikaatiot, joissa katsotaan, että sikiöt ei kestä alatiesynnytystä. Sitten tämmöisiä elektiivisiä, eli ennalta suunniteltuja keisarileikkauksia täysaikaisissa kaksosraskauksissa tehdään eniten A-sikiön perätilan vuoksi, eli se sikiön tarjonnalla on merkitystä synnytystapaan. Kaikki menee hyvin. Kohta ollaan sitten isä ja äiti. Käydään mittaamaan se ennen kuin se palelu. Tissakin tulee siitä. Onko se mukava? Joo. Kasvo katso. Anteeksi, no. Hienosti. 2590. Hyvä. Onneksi olkaa. Nyt täytyy kirjaa. Selkä jalkasi. Edestakaisin. Tässä on P-llä tämmönen kirjaannus ja A-lla Sillä kanssa vähän tolleen. Nyt kyllä lopetit. Mitäkös me nyt tehdään?
No hienoa. Saisiko siskovuoro vai haluaako vielä halailla? Voihan iskäkin halailla sillä väliin, jos koitetaan siskoakin siihen. No joo. Kato, sun huuli on ihan sisään imetty. Sitten mä vähän vaan kääräsen häntä tohon, niin iskäkin voi vaikka pitää häntä seisten tai istua keinustuolissa missä vaan. Täältä, ole hyvä. Noi. Hän on tänne kyllä ihan nyt nuupahtanut tää pikkunen tyttö, mutta kyllähän varma. Kato ihan selkeästi, hän on pienempi. Hän on tämmönen tyttö. Aukaise vähän silmies, joo, niin säkin saat sapuskaa. Niin on, katso tätä. Katoppas tänne, pikkunen. Katsotpas tänne, kyllä säkin jo nyt osaat ajatella, että mikä täällä olisi menossa. Hienosti. Hyvä, puhdistaa keuhkot siinä ensin, niin sitten jaksaa imeä. Kyllä. Nyt hänkin on lipo ja huuli on hienosti. Mutrulla se alahuuli siitä, niin hän saa oikein hyvän otteen. Sitten rupeaa. Aloita vaan. Tosi hienosti. No yleensä sä oot niin nätisti ollut, joo. Harmittaa. Onks tää mitä? Onhan täällä. Kuuma. Kyllä ne itse voi ottaa, minä ottaa. Ne pitää kiinni siinä. No niin, nyt sitten uuden vuoden aattona kotiudutaan ja uusi vuosi, uudet kujeet. Taitaa meillä juhlinta jäädä vähän vähällä ainakin. Kaikilla. Pitää Japi mennä sitä aika nopeasti, niin tulee kuuma ja sitten ne tuskastuu. Niin aika samaan rytmiin on saatu nämä, että yöt varsinkin menee tosi hyvin. Tai alussa tehtiin niin, että kun toinen heräsi, niin toinenkin herätettiin syömään. Ja sitten ne aika hyvin noudattaa. Päivällä saattaa mennä vähän nämä iltapäiväunet eri aikaa, mutta aamulla ne nukkuu 4-5 tunnin päiväunet samaan aikaan. Että ollaan vissiin aika onnellisessa asemassa, että nukkuvat niin hyvin. Täällä. Jaksettaisiko me vähän aikaa täällä katsella näitä? Alussahan se oli ihan järkytys, että miten näiden kanssa pärjää. Niin. Kaikki nukkuminen, että tuntuu, että itse ei saa nukkua yhtään. Niin vähän oli semmoista ja se oli niin suuri elämän muutos ylipäätänsä, että ei sitä jotenkin ymmärtänyt. Sitä ajattelee, että no vauvat tulee ja siinähän ne menee. Sitten kun rupesi rytmit tulee, että nukkuu kunnon päiväunet ja sitten jää itsellekin vähän enemmän sitä aikaa, että ei ole ihan koko ajan näissä kiinni. Niin. Ehkä silläkin jaksaa, että kun nämä vauvat on niin, oppii aina uusia ja ne ekat hymyt oli, niistä sai kauheasti taas voimaa ja virtaa. Ja onhan nämä hirveästi tässä reilussa 3 kuukaudessa jo kaiken näköistä oppinut. Nyt nämä on pari kertaa jo ääneenkin nauranut, niin se kuulostaa kans aika hauskalta. Mutta kyllähän tässä osaa arvostaa sitä ja ymmärtää, että jos Emmi on vähän kiukkuinen joskus, että kun se päivät näitä hoitaa täällä ja se on sitä yhtä ja samaa. nämä on ollut kyllä meidän arjen pelastukset, nämä tuolit, että tässä saa yhtä aikaa syötettyä nämä kätevästi. Ja jos ne molemmat huutaa nälkäänsä yhtä aikaa, niin sitten saa molemmat tyytyväiseksi yhdellä kerralla. Että se on just välillä hankalaa, että tavallaan ei pysty niin paljon antamaan aikaa pelkästään yhdelle vauvalle, mitä haluaisi. Että illat on sitten ehkä sitä, että pystytään molemmat sylittelemään tai että kummallekin riittää syli, mutta olen koittanut, että en aina pue ihan samanlaisiin vaatteisiin. Ja sekin on sitten isompana varmaan tärkeää, että pukee vähän erilaisiin vaatteisiin.
koittaa sitä tukea, että he on kaksi eri yksilöä. Sektiosta toivoin kyllä, yllätyin oikein miten helppo se oli, vaikka jännitin sitten kuitenkin kovasti sitä, että just toipumista ja että kuinka kipeä on. Mutta ei, kipupumppu mulla oli sen ensimmäisen vuorokaudenko. Joo, se oli aika tujua tavaraa, että en muista juuri mitään sitä. Heti ekana iltana mä nousin kyllä seisomaan sängyn vierelle ja sitten seuraavana päivänä sitten lähdin liikkeelle. Tää pukemishomma ja nämä pesut menee silleen, että me vuorotellaan, että sinä otit aamulla vaikka pesit Isla ja puit sen päälle, niin tänään sitten otat Alisan ja vaihdellaan silleen, että mä saan molempiin kontaktia tasapuolisesti. Ja sitten yleensä se, kellä ei ole isompi hätä, niin se on yleensä sitten minulle. Niin, jos kakat on, niin kummasti se aina jotenkin saa sen mulle sysättyä. Hajun perusteella arvotaan, kummalle on kumpi. No ei kai. No vedetään. Ilma on kyllä. Niin. Ihan on lämmin. Joko siellä nukutaan? Se rupeaa olemaan kohta noitten yöaika. Sitten alkaa meidän päivä, kun nää saadaan nukkumaan. Mut sitten se on ihanaa, että jää illalla aikaa olla kaksi ja noin nukkuu. Luojan kiitos aika hyvin iltaisin. On sitä vähän sitä omaakin aikaa tai aikaa sun kanssa. Kai se parisuhde tarvii vähän sitä, että sitä on aikaa hoitaa ja touhuta yhdessä jotakin. No. Niin. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Jahas, illan kohokohta. Lapset nukkuu rauhassa. Suvukin. Noniin. Noniin. Sunuukin. Sun. Voiko niin nälkä, ettei pystyssä pysyy niinkö? Sitten vähän sitä yksilöllisyyttä me muutenkin vaalitaan ehkä enemmän sillä tavalla, että me ollaan nyt tehty semmoinen päätös, että juhlitaan heillä myös aina niin kuin nimipäiviä. Että sitten niin kuin tavallaan on aina niin kuin itselleen semmoinen päivä, milloin saa olla yksin sankari. Mennäänkö leikkimään? Joo. Vinkkinä varmaan ehkä semmoinen, mitä itse huomasin, että kun ajatellut, että on aikaisemmin ennen lapsia ollut kuitenkin aika spontaani halu, että semmoinen tietynlainen spontaanisuus säilyisi siinä, niin kyllä tämä rutiinien rakentaminen sitten ja tämä toisto, mikä tässä arjessa on, niin on paljolti auttanut sit kans tätä isän roolia tässä, että sä oikeastaan tiedät, että vähän että mikä sun tehtävä on ihan aamusta asti ja siihen iltaan asti, kun lapset menee sitten nukkumaan. Että se on ainakin itseä helpottanut se, että tää on selvä semmoinen roolijako. Meillähän on tuossa viikkosuunnitelma ja mulla on mun tehtävät siinä, niin se on periaatteessa helppo rakentaa sitten sen ympärille. Sä tiedät, että koska sun pitää tehdä mitäkin. Siinä isyyslomassa, vaikka itse kokee sen niin, että se on tärkeää siinä alussa, että pystyy heti olla mukana siinä perheen kanssa, niin olisi myös tärkeää, että tulisi myöhemminkin semmoinen tilaisuus, että pystyisi jakamaan sitä yhteistä arkea, koska huomaa, että sitä tarvetta kuitenkin muodostuu siinä. Vaikka tuossa tuli sanottuukin siitä, että se
yhteinen ajan järjestäminen on myös tärkeää, niin huomaa myös sen, että kyllä sitä pitää niinku löytyä sitten taas niinku isänä sitä aikaa itsellekin. Ja ainakin itse niin huomaa sen, että paljon enemmän tullut esille kanssa, että kuinka tärkeää se liikkuminen on ja se niinku jaksamiselle. Että kyllä se välillä, jos ei ole päässyt tekemään mitään, niin kyllä sen tunteekin sitten. Ja vastapainoisesti se, että pääsee tekemään, niin kokee kyllä sen, että jaksaa paljon paremmin. No. Sydän. Varmasti se, että sitten kummakin on pystynyt niinku suomaan niinku toisilleen niitä omia niitä lepohetkiä ja välillä niinku just sille ihan niinku potkittukin. Et varsinkin niinku Tuomas on myös sitä teen, että no, että lähde nyt ihmeestä, hän on täällä, lähde nyt rauhassa vaikka soppailemaan ja teen hiihtolenkille tai käy salilla. Tai... Mennään katsoa, mitä täällä näkyy. Vähänkö tästä kelit sulaa, niin eikä näin liukas, niin saatte ihan itse taapertaa kyllä puistoon. Koko päivää ei voi olla keinussa. Tullaan kuule uudestaan. Jos huomenna on aurinkopäivä, niin tullaan uudestaan. Mut muuten meidän omasta mielestä me ollaan ihan niinku hyvin tästä niinku selvitty, että kamala elämä. Tällä illalla vähän kiukuttaa, ettei oikein tiedä, onko nälkä vai mikä on, että söisinkö vai enkö söisi. Telkkaria katsotaan tässä se puoli tuntia ja sitten iltapala ja sitten nukkumaan. Niin, sitten kun en ensiksi tiskattu ne 10 tuttipulloa ja laitettu yömaidot valmiiksi ja niin.